Hyvät katsojat, tervetuloa Ajassa-ohjelman pariin. Tänään me puhumme mediasta ja oikeastaan pohdimme median roolia tiedonvälittäjänä ja journalismin tilaa. Vieraan ovat Jarkko Tontti, kirjailija ja lakimiesjuristi. Tervetuloa. Kiitos. Ja Leif Nummela, pitkän linjan päätoimittaja. Tervetuloa. Kiitos. Aloitetaan sellaisella ajatuksella tähän, että mitä mieltä olette pitkän linjan media-ihmisinä tämän hetken journalismin tilasta? Onko se neutraalia, objektiivista vai mitä ajattelet, Leif? Musta se on luopunut siitä objektiivisuuden ikään kuin kriteeristä käytännössä vähän liiankin pitkälle. Että siis ajatellaan, että se toimittaja, joka jotain tekee siinä, niin hän on niin kuin muuttamassa maailmaa. Hänellä on missio. Hän on tekemässä jotain tiettyä asiaa ja siksi hän ei ole niin kuin sidottu. Hän ei koe olevansa, niin kuin, että hän täytyisi välttämättä olla ehdottoman objektiivinen. Tai sitten, mikä on pahempaa, että hän kuvittelee aina olevansa täysin objektiivinen. Niin, mun suhteeni mediaan on niin yhtä aikaa sisällä ja ulkona. Että mä oon tosiaan päätoiminen kaunokirjailija, mä kirjoitan niin romaaneja ja aikuisille ja nuorille ja aloitin runoilijana. Ja sitten mä oon kuitenkin myös niin juristina ollut sananvapauskysymysten kanssa paljon tekemisissä ja sitten kolumnisti. Ja kun nyt katson tästä näkökulmasta ja muutaman vuosikymmenen perspektiivillä, niin voi kyllä yhtyä äskeisen puhujan hyvään analyysiin siitä, että miten media on muuttunut. Ja tästä on myös tutkimustuloksia, Worlds of Journalism-tutkimus, semmoinen globaali. Että meillä on yhä enemmän journalisteja, nuoria varsinkin, jotka eivät pidä objektiivisuutta enää tavoiteltavana. Heille on tärkeää ajaa yhteiskunnallista muutosta. Tätä on joskus tiivistetty siihen, että he on ikään kuin on journalismia, jossa on tärkeämpää kuin se, mikä on totta, on se, mitä on oikein journalismin omasta näkökulmasta. Ja mä pidän sitä niin kuin vaarallisena pahimmillaan. Että totta kai me voidaan myöntää, että kun puhutaan yhteiskunnallisista asioista, niin sellainen objektiivisuus kuin vaikkapa luonnontieteissä, kuin matematiikassa, että 1+1=2, niin sellaista ei voida yhteiskunnasta keskustellessa saavuttaa. Mutta se johtopäätös, mikä joillakin journalisteilla ja yhä enemmän tuntuu olevan, on se, että ei sitten edes yritetä. Sitten rummutetaan suoraan sitä oman vaikka poliittisen yhteiskunnallisen näkemyksen mukaista journalismia. Ja tämä on niin kuin vaarallinen virhepäätelmä. Meillä on monia hyviä asioita, joita ei voida täydellisesti saavuttaa, mutta niitä kannattaa tavoitella kuitenkin. Oikeudenmukaisuus, mitä se sitten tarkoittaakin. Ja tästä varmasti voi seurata se, että jos media näin toimii ja journalistit, toimittajat, niin katsojat ja lukijat etääntyvät ja valitsevat toisin, eivät enää luota näihin niin sanottuihin päämedioihin. Mitä ajattelet, Leif, tästä? Meillähän on näitä mediataloja Suomessa sekä printtipuolella että sähköisen median puolella. Ja nyt näyttää siltä kuitenkin, että ihmiset ottaa vähän etäisyyttä, koska se flow, mitä sieltä tulee, niin se on aika lailla saman sävyistä ja kallellaan jonnekin päin. Juuri näin. Ja sitten se nettimaailma on tuonut siihen tavallaan sen ulottuvuuden, että jokainen voi itse hakea jotain tietoa ja myös itse julkaista tietyllä ainakin kapealla sektorilla jotakin, mitä ikinä hän haluaa. Että toi oli hyvin sanottu, Jarkko, se, että se niinku, mä luulen, että siinä on joku pettymys siihen, että me ei saatukaan objektiivista kuvaa maailmasta. Se niinku tajutaan se, että ei ole semmoista. Jos semmoinen näkökulma olisi, niin se olisi Jumalalla. mutta meillä ei ole semmoista. Mutta sitten niinku, siitä on hypätty tavallaan vähän toiseen laitaan, että et ei edes aina yritetä. Ja vaaralliseksi, niin kuin sanoit, se muuttuu musta siinä, että kun se on se oikea ja väärä ennemmin kuin se, että mikä on totta, niin sitten tulee se, että onko tämä henkilö oikea vai väärä henkilö. Jos se on väärä henkilö niin sanotusti, niin sitä saa lyödä, noin tarkoitan niin median keinoin. Jos se taas on niin kuin oikein, niin sitä pitää niin kuin nostaa ja antaa tilaa. Ja tästä tulee tämmöinen, että jossa ihmisiä, niin kuin, tämäkin nyt on kova sana, mutta telotetaan tavallaan mediassa. Että he saavat rangaistuksen niin kuin mediassa ja heitä armotta kritisoidaan siinä välillä ilman mahdollisuutta vastata. Niin tässähän varmaan tullaan siihen, että minkälaisella tulokulmalla juttua lähdetään tekemään ja kuka lähtee tekemään. Kuka lähetetään haastattelemaan vaikkapa nyt Päivi Räsästä?
No siinä on erittäin hyvä esimerkki Päivi Räsäsen niin kuin kohtelu. Normaalistihan journalistit ovat ikään kuin ainakin omasta mielestään aina sananvapauden puolella. Mutta sitten kun katsotaan tarkemmin, niin se tulee yhä enemmän mulle mieleen, että he ovat niin kuin journalistisen heidän oman sananvapautensa puolella. Ja sitten jos tulee haastetta ja kriittistä keskustelua, niin se yhtäkkiä sitten niin kuin kehystetään. Niin kuin journalismissa yksi keino on kehystää asioita, että se on vihapuhetta tai tällaisia hyvin tulkinnanvaraisia termejä, joista kukaan ei tarkalleen tiedä, mitä ne tarkoittaa ja mitä ne ei tarkoita. Mutta ne on journalistisia keinoja ikään kuin juuri saada ihminen vaikuttamaan hyvin niin kuin kielteisessä valossa. Ja journalistisessa vallankäytössähän yksi on myös aina, että mitä ei kysytä. Ei se, mitä kysytään, vaikka vaan se, mitä ei kysytä. Mistä näkökulmasta vaietaan? Kuka odotetaan asiantuntijaksi? Kummallista kyllä ne asiantuntijat niin kuin on aika pieni porukka, jotka voisivat olla asiantuntijoita mediassa. Ja kummallisesti ne ovat aina samoja. Ja ei mistä ole tyhmiä. Kyllä he huomaa esimerkiksi asiantuntijoiden usein vaikkapa poliittiset mielipiteet. Ja kuinka se vaikka yhteiskuntatieteet varsinkin, mitkä on myös hyvin tulkinnanvaraisia. Ja kuinka ne vaikuttavat siihen, mitä he sanovat. Ja se lopputulos on mun mielestä se, ja omakohtainenkin, että luottamus mediaan heikkenee. Kun ihmiset ei, niin kuin sanoin, eivät ole tyhmiä. Kyllä he näkee, että heille yritetään nyt niin kuin kehystellä asioita tavoilla, joita joku hyväksyy ja joku ei. Ja olisi toisiakin tapoja ja se olisi ihan hyvää journalismia sekin. Ja sitten on nykyään tarjolla, kiitos teknologian murroksen, on YouTube. Suuri osa nuorisoa katsoo sitä monin verran enemmän kuin perinteistä mediaa. Ja siellä on niin kiinnostavaa sisältöä. Siellä on ihan propagandaakin ja valheita, mutta siellä on myös erittäin laadukasta sisältöä, joka vaan ei pääse tässä perinnemedioissa esille. Ja ihmiset on äänestäneet jaloillaan. Tämä on totta ja nythän tietysti tämä termi valeuutiset ja valemediat, näitä pohditaan. YouTube on alusta, jolla itse kukin voi olla ikään kuin päätoimittaja, mutta pysytään vielä tässä niin kuin suurten mediatalojen ja lehtien toimituksen puolella hetki. Ja minkälainen teidän mielestä on päätoimittajan tai toimitussihteerin vastuu siitä, mitä lähtee ulos omasta talosta? Otetaan käytännön esimerkki. Mä kysyin yhdeltä Helsingin Sanomien, heillähän on useita päätoimittajia, niin kysyin yhdeltä, että miten on mahdollista, että Päivi Räsäsestä kirjoitettiin lehdessä, että hän haluaisi homoseksuaalin kuolemaan, mitä hän ei todellakaan halua. Niin sitten hän meni 6 kuukautta ennen kuin hän sai vastineen sisään. 6 kuukautta. Puoli vuotta. Niin, puoli vuotta. Se roikutetaan niin kuin löysässä hirressä, että ootko sä niin kuin tommonen ihminen vai etkö sä ole. Niin, no hän kuulemma ei ollut silloin vartiovuorossa joku toinen toimittaja, niin mä en saanut vastausta, mutta yhdessä podcastissa kysyin. Ja siis tää on ihan järkyttävä. Ei noin voi ihmisiä käsitellä. Ihan perussääntö journalismissa on se, että jos sua henkilökohtaisesti kritisoida, väitetään jotain hurjaa susta, niin sulla on mahdollisuus vastata siihen. Mutta nyt hän kuuluu näihin aikaisemmin mainittuihin vääriin henkilöihin, niin häntä saa kohdella sitten niin kuin ihan toisella tavalla. Nyt tuli sitten STT:n uutinen tästä samasta asiasta, joka leviää, niin kuin tiedetään, kaikille kanaville. Kaikki voi käyttää niitä STT:n tiedotteita. Niin siinä taas väitettiin tästä firmasta, joka hänellä on antanut lakiapua, aivan paikkansa pitämätöntä hölynpölyä. Ja tämmöinen juttu leviää tuonne. Sitten joku tutkija, mä oon nähnyt sen, minkä sitten tutkija Markku Ruotsila, joka tuntee Amerikkaa hyvin, niin hän lähetti vastineen tälle toimittajalle. Ei minkäänlaista niin kuin oikaisua, ei minkäänlaista. 10 kohtaa, missä se uutinen oli väärässä. Niin, yksi journalismin keino ikään kuin puolustaa sitä valtaansa. Mä käyttäisin sanaa niin kuin perinnejournalismi, niin kuin Yleisradio, Helsingin Sanomat, Suomen Kuvalehti, eikä tyypillisimmillään on se, niin kuin antaa semmoinen vaikutelma, että jos sit haastat meitä, niin olet paitsi semmoinen niin kuin vihapuhuja, myös sitten, että se on niin kuin valeuutisia ja kaikki tämä niin kuin uhkaa demokratiaa jopa ja mitä ihmeellisimpiä asioita on. Ja oliko se Journalistiliiton puheenjohtaja nyt kesän kiihkeissä keskusteluissa, olin järkyttynyt, kun journalismia kritisoidaan ja että nyt
ei saa niin kuin horjuttaa instituutioita. Että onko niin kuin hätkähdyttävämpää hyökkäystä sananvapautta vastaan kuin, että kun jos journalismia kritisoidaan, niin sitä ei saisi niin kuin tehdä. Että onko niin joutunut aikakoneella 70-luvulle, että on asioita, että ei saa kritisoida niin kuin yleisistä syistä, jonka kaikki tietävät. Että kyllä mä oon asunut eri puolilla maailmaa ja täytyy sanoa, että suomalainen mediaympäristö on poikkeuksellisen yksiääninen ja myös niin, no ehkä se on se, että meiltä puuttuu niin kuin isoja medioita, jotka tois eri kulman asioihin. Mm. Niitä meillä, niin kuin kaikki tietää Britanniassa, että Guardian on vasemmistolainen lehti. Se on Labour-puolueen lehti käytännössä. Mutta siellä on monia muitakin lehtiä. Siellä on The Times, keskusta-oikeistolainen. Siellä on Telegraph vielä siitä vähän oikealla. Ja kun suomalaiset mediat on vähän niin kuin, että täällä on vaan se Guardian. Mm. Niin mikä siinä on, että ei uskalleta kertoa esimerkiksi lehden tai toimijan poliittisesta taustasta? Joo, tämä on hirveän hyvä kysymys. Ja sitten aikoinaan, kun mentiin vielä tarkemmin, että mitä ihmiset saa palkkaa, niin sitten yhtäkkiä toimittajat ei halunnut kertoa, mitä ne saa palkkaa, että mitä joku tähtitoimittaja saa. Että tavallaan siis jotenkin nyt siis se itsekritiikki, jota halutaan, että kaikki muut tekis, niin sitä ei niin kuin media itse kunnolla tee. Ja nythän ekin kukaan tästä meistä ei tässä nyt väitä, että kaikki on roskaa, kaikki on valetta. Päinvastoin kyllä siellä on paljon hyvää ja suhteessa johonkin muuhun maahan, niin meillä voi olla aika niin kuin hyväkin tilanne. Mut siis nyt kun keskustellaan siitä, että onko se niin kuin objektiivista, niin ei se ole, mutta ei se tarkoita sitä, että sulla ei ole vastuu tarkistaa lähteitä ja antaa ihmisille mahdollisuus tuoda toinen näkökulma. Nämä pitäisi olla niin kuin ihan peruskauraa tässä hommassa. Matti Apunenhan, pitkälinjan mediamies, Aamulehden entinen päätoimittaja, nyt Yleisradion taitaa olla hallituksessakin, niin hän on vuosien varrella moneen kertaan toivonut, että saataisiin vähän valoa toimittajien poliittisiin kantoihin. Yleensä toimittajat sivuminen sanoo, aina sanovat ainakin kannattavansa avoimuutta eri asioissa, mutta jostain syystä se ei koske tätä. Mm. Ja hän niin kuin kiihkeästikin on sitten Apusen yleensä niin kuin ajatukset torjuttu, vaikka hän on muistuttanut aika selkeästi, että tuolla Lahden toisella puolella Ruotsissa on aivan itsestäänselvä ja kukaan närkästy siitä, että toimituksissa yleensä muutaman vuoden välein muistaakseni kysytään, että mitä puoluetta olet äänestänyt viimeksi. Ei yksittäisten toimittajan puoluekantaa tietenkään julkisteta, mutta suurin piirtein, että tässä toimituksessa on äänestetty näitä puolueita viime vuosina. Ja se julkistetaan ja se on ihan itsestään selvää Suomessa. Ja tulee mieleen, että kun se torjutaan kiihkeästi, että mitä salattavaa heillä oikein on. Onko siellä jotain ikävää, kun ei haluta tietää, että onko siellä jotakin puoluetta enemmän kuin jotain toista. Ja jotainhan me tiedetään, jos saa vähän nyt jatkaa pitkää puheenvuoroa, niin mainitsin jo tuon Worlds of Journalism-tutkimuksen globaalin rivitoimittajien puoluekantoja, kun siinä on kysytty, niin oliko se 60% sijoittaa itsensä niin kuin keskustasta vasemmalle. Mutta huomattava osa ei vastaa. Sitten me tiedetään jotain journalistiksi opiskelijoiden puoluekantoja, ja ne on hyvin punavihreitä. Oliko se puolet Tampereen yliopiston journalismin opiskelijoista kannattaa vihreitä, kolmasosa vasemmistoliittoa. Ja ammattikorkeakoulupuolelta aika samanlaisia lukuja on tullut. Ja kyllä sanotaan, että mun henkilökohtaisesti nämä tiedot vaan niin vahvistavat sitä näkemystä, mitä minulla on näistä isoista valtakunnallisista lehdistä ja heidän niin poliittisesta, voisiko sanoa vinoumastaan. Kun tämähän on aika erilaisia kantoja kuin mitä Suomen kansa noin yleensä äänestää puolueita. Niin ja tästähän ilman muuta on seuraus se, että ihmiset äänestävät jaloillaan, siis jättävät sen media, mikä ei niin kuin itseä miellytä. Ja tässä nyt, jos katsotaan suomalaista poliittista kenttää, niin tässähän on meille kaikille se tieto tullut, että esimerkiksi perussuomalaiset saivat nuoria miehiä kovasti kannattamaan omaa puoluettaan. Ja siihen varmaan liittyy se, että he eivät löydä näistä valtamedioista sitä sisältöä, mitä he etsivät. Ja mitä mieltä olette tästä? Joo, näin se menee. Kun tämä Peterson, hyvin kuuluisa Jordan Peterson, joka on ollut tämmöinen maailmalla tämmöinen vasta
ääni, toisenlainen ääni. Kun hän kävi Suomessa, niin sitä ei edes kunnolla niin kuin, ensinnäkään uutisoitu, mutta siellä oli enemmistö näitä nuoria miehiä, mistä mainitsit. Se näytti sen, että he ovat kuunnelleet, he ovat löytäneet hänet sieltä median niin kuin, ja varsinkin niin kuin nettimedian kaikesta, niin kuin, mitä siellä on tarjolla, niin he ovat löytäneet tämän äänen ja he ovat kokeneet, että tässä on joku, joka uskaltaa nousta koko tätä niin kuin systeemiä vastaan ja kritisoida sitä ja tuoda toista näkökulmaa. Ja heitä on kiinnostanut se niin paljon, että siellä oli niin kuin varmaan 80% nuoria miehiä. Nuoret miehen on juuri se porukka, joka ei varmastikaan näistä isoista valtakunnallisista medioista. Heille ei ole siellä urheilu ehkä poikkeuksena, mutta sen lisäksi juurikaan löydy sisältöä. He ovat äänestäneet juuri niin kuin sanoit, jaloillaan. YouTubesta löydät monenlaista sisältöä ja Jordan Peterson on siellä yhtenä hyvänä esimerkkinä. Et niin kuin aloitin tuossa sanomalla ja sanon sen uudestaan, koska se on mun mielestä tärkeää, että ihmiset ei ole tyhmiä. Kyllä ne huomaa, että heihin yritetään vaikuttaa. Vaikkapa nyt sitten mainitsemasi Peterson, joka on yritetty taas niin kuin kehystää ympäri maailmaa pahaksi ihmiseksi ja hänestä on jopa käytetty rasismia ja miten tämmöisiä täysin valheellisia, kun hän on uskonnollinen ihminen ja hän on niin kuin, kannattaa markkinataloutta, että onpas nyt kamalaa. Totta. Se, mikä pistää silmiin, kun seuraa tätä suomalaisen median uutisointia, niin aika usein puhutaan nimenomaan siis uutissakin äärioikeistosta, mutta aika harvoin. Äärivasemmistosta. Ja sekin on yksi sellainen niin kuin seikka, mikä varmasti katsojaa tai kuulijaa tai lukijaa ärsyttää. Kun on tikulla kaivettu muutamien henkilöiden sanomisia vuosien takaa ja niin kuin tämmöinen guilt by association, eli että sä oot syyllinen siksi, että sä oot kuulunut johonkin viiteryhmään tai jotakin, riippumatta siitä, mitä sä nyt oot mieltä ja mitä sä toimit nyt, mitkä on ne olennaiset kysymykset. Hän on se, että mitä sä tänään ajattelet. Täytyyhän olla mahdollisuus korjata itseään. Se on hieno piirre ihmisessä, jos hän pystyy korjaamaan. Niin nyt siis, kun tätä tehdään, vaikkapa nyt sitten perussuomalaisten kohdalla, niin sitten se suuri kysymys mulle on tämä, että on olemassa ideologia, joka on vielä tappavampi kuin natsismi ja se oli kommunismi. Kommunismin niin kuin vallan alla, voidaan näin sanoa laajasti, niin kuoli 100 miljoonaa ihmistä vankileireillä tapettuna, kidutettuna, karkotettuna ja natsismi, joka on aivan hirvittävä tietenkin ideologia, niin siinä noin ehkä 10 miljoonaa. Niin miksei nyt sitten kysytä, että kenellä on jotain linkkejä tänne niin kuin kommunismiin päin? Meillä on ollut kansanedustajia, jotka avoimesti sanoo olevansa kommunistia. Meillä on yksi sellainen edelleen, niin. Anna Kontula. Ja myöskin Vasemmistoliiton nuorisojärjestön puheenjohtaja, onko hänen nimensä Pinja Vuorinen muistaakseni. Vasemmistoliiton helsinkiläinen kaupunginvaltuutettu Tuomas Nevallinna on myös. Hän oli niitä, jotka ehti jo näiden surullisten kuuluisten taistolaisten joukoissa demokratiaa Suomesta lakkauttamaan. Näiden ihmisten menneisyyttä ei kaivella puhumattakaan, että Anna Kontulan kohdalla ei ole kysymystä mistään menneisyydestä. Hän on ilmoittanut ihan aikea, että hän on omasta mielestään ainoa kansanedustaja, joka on kommunisti. Tuomitaanko häntä sen takia, että hän liittyy tällaiseen niin kuin yhteiskunnallisen ajattelun jatkumoon kuin kommunismi? Ei, hän on huomattavan suosiota, sellaista myötäkarvaan silittävää mediahuomiota saanut vuosien ajan. Tämä on sokeraava esimerkki, mitä mä käytän nimitystä kaksoisstandardit, eli kaksinaismoralismi. Oliko hän se henkilö, joka varmisti Ylen rahoituksen myöskin? Tuosta mulla ei ole niin kuin tietoa, mutta niin sanoin, että poliittiset ääripäät, niitä kohdellaan semmoisella niin kuin kaksinaismoralistisella asenteella. No puhutaan vielä tästä megatrendeistä ja median murroksesta. Tosiasiahan on se, että esimerkiksi lineaari-TVn katsominen vähenee ja ihmiset hakevat sen oman fiidinsä eri alustoilta. On alustatalous, on big dataa ja työelämän muutokset ja kaikki tällaista heijastuu tietysti median käyttöön. Ja jos sitten samaan aikaan media niin kuin polarisoituu tällä tavalla, niin kuin nyt on vähän tässä todettu, niin minkälaisia näköaloja te profetoitte tulevaisuudelle koskien median niin kuin selviytymistä journalistiikan osalta? Hankala tilanne tulee.
siis tulee se tilanne, että joku ottaa niin kuin lähes kaiken tiedonsa täältä näin jostakin. Sitten toinen ottaa ihan toisesta lähteestä ja tämä jakaa aika niin kuin vahvasti tämän. Ja tietysti tämä kriittisyys, mitä me tässä nyt ajetaan takaa, niin sehän koskee meitä kaikki. Meidän pitäisi olla niin kuin ymmärtää, että älä ota niin kuin sitä tietoa vain yhdestä ainoasta lähteestä koko ajan. Kato vähän, mitä muut sanoo. Kato vähän, mikä se niin kuin kokonaiskuva on. Jos sitä ei tehdä, niin syntyy tämmöisiä alakuppikuntia, ryhmiä, kulttuureja, joissa niin kuin tietyt totuudet vallitsee, niitä ei kyseenalaisteta. Ja se on niin kuin, se on erittäin hankala ja jopa niin kuin vaarallinen ja johtaa tämmöiseen ei vain kahtia jakoon, vaan useaan tämmöiseen ryhmittymään, jotka ei enää pysty kommunikoimaan toistensa kanssa. Niin, se on teknologian murros tosiaankin, että nykyään jokainen pystyy olemaan media. Ja sillä on niin kuin usein murroksilla ja muutoksilla on hyviä ja huonoja vaikutuksia. Sosiaalinen media, tai YouTubesta puhutaan paljon yhtenä esimerkkinä. Se mahdollistaa esimerkiksi sotapropagandan ja erilaisen ihan suoraan tietoisen propagandistisen valheiden levittelyn. Mä sanoisin kuitenkin, että se on lisännyt meidän tästä ikävästä puolesta huolimatta, se on lisännyt yhteiskunnallisen keskustelun monipuolisuutta. Kun ne ihmiset, jotka eivät näissä isoissa perinnemedioissa saa näkemystään esille, heillä on nykyään keinot tavoittaa yleisönsä. Se on hyvä asia. Ei voi olla liikaa mun mielestä niin kuin sananvapautta maailmassa, tällaista niin kuin laajaa keskustelua mahdollisimman eri näkökulmista. Mä kuulun niihin ihmisiin, jotka tykkäävät, voisiko sanoa, puoluelehdistä. Mä luen, niin kuin yritän lukea kaikkien puolueiden lehtiä, että mä saisin niin kuin haastetta omille mielipiteilleni. Sitten mä niin kuin vahvistun siitä, että mä joudun puolustamaan mielessäni mielipiteitäni. Mutta se, mistä mä en tykkää, on se, että väitetään, että ollaan puolueettomia, jos ei olla. Ja se on iso osa isoista. Suomen, niin kuin mainitsin, on nämä niin kuin valtakunnalliset isot mediat. He väittävät, että ollaan sitoutumattomia, puolueettomia, objektiivisia, vaikka selviä vinoumia on niin kuin havaittavissa. Ja totta kai juuri niin kuin sanoit, että on paljon hyvää laadukasta niin kuin mediaa, mutta sitten on tällaisia isoja rakenteellisia ongelmia. Ja mä niin kuin luulen, jotkuthan käyttää nimitystä perinnemedia, vaikkapa sanomalehdistöstä ja vaikka Yleisradiosta, niin se voi olla ennuste, että joskus niitä katsotaan niin kuin, että joskus oli tuollaista. Et on pohdittu ihan, että onko olemassa enää Helsingin Sanomia 100 vuoden kuluttua. Onko olemassa Yleisradiota nykymuodossa? Teknologian muutos on ollut niin valtava. Ja sitten vielä tähän ehkä on hyvä todeta se, että se myös vaikuttaa, kuka omistaa median. Kyllä, ehdottomasti se on niin kuin taas näitä vaiettuja. Kaikki vähän niin kuin tietää. Se on sellainen niin kuin näytelmä, että kaikki tietää, että totta kai se vaikuttaa, että sun työpaikka voi olla niin kuin kyseessä, jos teet tietynlaista. Mutta se on myös sitten sellainen niin kuin yhteinen sopimus, että niin kuin sanotaan, että ei vaikuta, että me olemme täällä journalistisesti täysin itsenäisiä. Eikä totta kai se ei pidä paikassa. Se on, niin kuin, on tämä Hans Christian Andersenin satu tämä keisarille uudet vaatteet. Niin. Kun kaikki oikeastaan näki, että keisarille on vaatteita, mutta kukaan ei uskalla sanoa. Ja se pätee paitsi juuri tähän omistajuuden vaikutukseen, niin kyllä sitten myös niihin niin kuin toimittajien puoluekantoihin ja mielipiteisiin. Että kaikki tietää, että ne vaikuttaa, että keisari on alasti, mutta kukaan ei oikein uskalla sanoa niin sitä ääneen. Toi on hyvä pointti. Ja siis, jos mä ajattelen sitä pientä maailmaa, missä itse on toiminut niin kuin kristillisyyden sisällä, niin tätä, että jokainen joutuu kuuntelemaan isäntänsä ääntä, niin sehän on tietysti totta. Mutta siinä on myöskin tämmöinen, että sä voit niin kuin silti pyrkiä niin kuin olemaan reilu, monipuolinen, objektiivinen. Sä voit myös selittää sille omistajalle, että ei me voida niin kuin uutisoida nyt vaikka jostain tietystä nyt kristikunnan sisällä, tietystä vinkkelistä vain ainoastaan. Vaan meidän pitää huomioida, että on tavalla ajattelevia kristittyjä, on erilaisia niin kuin, kirkkokuntia ja muita tällaisia. Meidän pitää niin kuin antaa tilaa sille todellisuudelle, mikä siellä on. Ja sitten jos me kirjoitetaan niin kuin jostain muusta, niin erityisen niin kuin paljon tarvitaan kunnioitusta ja semmoista huomiota, että me ei anneta väärää kuvaa siitä. Eli mä itse asiassa ajattelen näin, että journalismin
säännöt. Ne kannattaa käydä muuten niin kuin lukemassa journalismin niin kuin perusperiaatteet. Niin ne on todella hyviä. Niin, eikö siellä ole hyvä yhtymäkohta? Vanha, hyvä viisaus, älä anna väärää todistusta lähimmäisenä. Niin, sehän on niin kuin, sehän pitäisi olla kaiken journalismin ytimessä. Että totta kai meillä on tämä näkökulma ja me olemme tästä lähtökohdista teemme, mutta ei me silti, me tavoitellaan silti objektiivisuutta. Ja mitä haluaisit ihmisten tekevän sinulle, niin haluaisitko sä, että susta kirjoitettaisiin näin? Niin, niinpä, juuri näin. Tässä tuli hieno näkymä tähän median omaan kuplaan. Tuossa avasit vähän sitä, että toimitukselliset pitää katsoa vähän laajemmin, mitä muut ajattelevat. Niin tähän lopuksi kysyn näin, että onko Suomessa syntynyt mediassa nyt, jos ajattelemme journalistista työtä, niin tämmöinen oma kupla, joka pitäisi jotenkin puhkaista. Että eletään niin kuin siis mediataloissa oman totuuden kanssa. Aivan ehdottomasti on. Huomattavan suuri osa suomalaisesta mediasta on hyvin Helsinki-pääkaupunkikeskeistä. Se tuo jo kuplan koulutustaustat, miten toimittajaksi tullaan. Tietyt yliopiston yhteiskuntatieteelliset, humanistiset alat, se vaikuttaa. Vaikuttaa niin kuin, tämä niin kuin poliittinen suuntautuneisuus vaikuttaa usein sellainen itseään vahvistavalla tavalla. Että vaikka siitä pyrittäisikin eroon, niin kun kaikki sun kaverit on samaa mieltä, niin totta kai sillä, se on ihan inhimillistä. Ei sille voi täysin mitään, mutta pitäisi ponnistella. Ja mun ongelma tuntuu, että ei edes ponnistella sen oman journalistisen, varsinkin pääkaupunkiseudun kuplan ulkopuolelle, ei paljon tähyillä. Ja sen voisi puhkaista vaikkapa sillä just, mitä oli puhetta, että kun on asiantuntijoita, niin haetaan niitä vähän laajemmalti. Haetaan joko, niilläkin on oma näkökulmansa usein. Ne tuo niin kuin, niillä on se oma niin kuin tieto ja se koulutus, mutta sitten niillä on näkökulma. Ja nyt sitten, kun sä paat kaksi eri tavalla ajattelevaa asiantuntijaa yhdessä keskustelemaan, silloin sulle tulee niin kuin isompi kuva. Ajatellaan vaikka Amerikkaa, niin siinä on niin kuin hieno nähdä, miten sitten kun tuodaan joku Markku Ruotsila yhtäkkiä mukaan kuvaan, niin tulee laajempi. Itsekin hämmästä, aivan ei se olekaan noin yksinkertaista, on tuommoistakin tutkimusta ja noin monet amerikkalaiset ajattelikin noin. Ja siis se kuva laajenee. Hei, hyvät herrat, kiitos tästä ensimmäisestä osiosta. Viikon kuluttua puhumme lisää mediasta ja journalistiikasta. Leif Nummela, kiitos, että tulit vieraaksi tähän ohjelmaan ja Jarkko Tontti, niin myös kiitos sinulle. Kiitos. Ja hyvät katsojat, viikon kuluttua jatkamme tästä samasta aiheesta. Silloin ehkä kysymme tätä, että saako toimittajalla olla oma missio vai pitäisikö hän pitäytyä siihen, mikä on sen työnantajan ajatus mediasta. Nähdään silloin.